Nyt lähdössä Espanjan vesikoira Tsiki, ohjaajana Terhi Hakala, rauhankäyttäjä seurakoirista. Tsiki on siis luokan viimeinen koira. Tämän koirakon jälkeen esteet lasketaan minikorkeuksiin ja jatketaan siitä sujuvasti sitten minikilpailulla. Minikakkoset aloittaa luokkanuosiosta 5. X-rotuinen valmistaa 674, X-rotuinen Ilma ja Hanna, 176 Chakras eli Syra ja Milla. Välistä siis puuttuu 174, joka nousi eilen 3. luokkaan. Siinä oli